Sosiaalisen median käyttö on meille nykyään arkipäivää. Mitä helsinkiläiset olet mieltä omasta somen käytöstään? Mitä sosiaalisia medioita sä käytät ja kuinka paljon? YouTube. Ja sitten mä käytän Facebookia. Aina silloin tällöin. Instagramia, Snapchatia ja TikTokia päivittäin ihan useamman tunnin edestä. No mä käytän ehkä enimmäkseen Facebookia ja sitten Instagramia jonkun verran. Sitten mulla on kyllä toi Xäkin, mutta sitä pyrin välttämään. Se on niin toksinen paikka. Facebookia, Instagramia. Instagram ja Snapchat, ja mä käytän niitä 5-10 minuuttia päivässä kumpaakin. Ootko sä huomannut sillä olevan vaikutusta sun omaan hyvinvointiin? Olen huomannut, että hyvinvointi paranee, koska mä osaan rajoittaa näitä mun katsomisia. Että jos liikaa menee, niin sitten menee nuppi sekaisin. Joskus elämänrutiini tähän tuntuu, että se menee sekaisin, kun käyttää liikaa somea. Miten koetat hallita omaa ruutuaikaa? Välillä paan ihan tietoisesti puhelimen pois, mutta niin kuin ehkä nyt kun tulitte tähän, huomasitte, että istuin tässä kännykällä, vaikka vois katsoa vaan näitä kauniita kukkia. Mulla on hyvät rutiinit, että 9 jälkeen menee kännykkä menee lataukseen ja sen jälkeen vasta aamun 7 katsotaan uutiset, että onko maailma pystyssä. Kyllä mä rajoitan selkeästi. Esimerkiksi Yle Uutiset ja Hesarin, niin aamulla. Mulla on joissain sovelluksissa asetettu ihan ruutuaika, että kun se loppuu, niin en voi enää käyttää pidempään ja kyllä mä yritän seurata sitä.